Suomi on kesätapahtumien luvattu maa. Meillä on kristillisiä kesätapahtumia ja sitten meillä on toisenlaisia kesätapahtumia. Täällä Turussa Down by the Laituri-festivaalilla yritetään yhdistää nämä kaksi asiaa. Ja kokeillaan, miten Ehtoollinen sopii festareille, osa festareille. Siitä, että ollaan kirkkona ihmisten kanssa siellä, missä ihmiset jo on kirkkona paikalla. Eli tullaan olla lähellä ja tullaan samalle tasolle. Me ollaan tehty yhteistyötä Down by the Laiturin kanssa melkein 10 vuotta. Ja tuntuu, että he oikein odottavat ja toivovat, että löytyykö uutta tapaa kohdata ihmisiä. Ja semmoista on ollut mahtavaa. Me ollaan aiemmin pidetty esimerkiksi häämessuja, Elvis-messua tuolla Mikaelin kirkossa, mutta nyt me on tultu viime vuonna jo tänne alueelle pitämään laiturihäitä. Tänä vuonna mennään tuonne nosturihäihin, mutta nyt tämä Ehtoollinen on ikään kuin uutena juttuna ja tartuin tähän Hannun ideaan, koska se tuntuu käyttökelpoiselta. No semmoista ensinnäkin Ehtoollisella ei ole sellaista tavoitteita. Jos me saadaan yksikin ihminen niin kokemaan, että pitkästä aikaa uskalsi mennä Ehtoolliselle, niin se on tämä homma jo kannattaa. Tänään on ollut surullisia uutisia. Suomalaisia avustustyöntekijöitä, 2 kappaletta, on saanut surmansa Afganistanissa. Huomioidaanko jollakin lailla tämä tapahtuma tämän Ehtoollisen ja yhteydessä? Mä luulen, että esirukouksen kohdalla rukoillaan voimia näille läheisille. Jos parjoutuu teitä, Herra, käytäköön kasvonsa teidän puoleen ja olkoon teille armollinen. Herra, kirkastakoon kasvonsa ja antakoon teille rauhaa, voimaa palvella kolmiyhteisen Jumalan nimessä, Isän, Pojan ja Pyhän nimen.